Tässä kolme tilannetta, jotka kaipaa uutta suuntaa. Yrityksen tilanne ei tyydytä. Toimitusjohtaja on saanut tehtäväksi tehdä käännöksen, parantaa kasvua ja kannattavuutta. Kilpailu ajaa ohi, ei uusiuduta riittävästi ja henkilöstö hermoilee. Nyt tarvitaan uutta ajatuskorkeutta. Toisessa tilanteessa halutaan hyvin kunnianhimoinen kasvustrategia ja tehdään rohkeita valintoja. Pitää nostaa yrityksen valuaatiota, luoda merkittävää kasvua ja vahvistaa kilpailuetua. Tämä tarkoittaa yritysostoja ja integraatioita. Kolmas tilanne on vuosikellon kutsu. Moni ajaa vielä tällä prosessilla, vaikka kaikki muuttuu nopeasti ja maailma vaatii ketteryyttä. Omistajatahto voi olla epäselvä. Asiakkaiden tarpeita pitäisi oppia syväymmärtämään, hyödyntää uutta teknologiaa ja tekoälyä. Löydä uusia uria ja kyseenalaista nykyajattelua.